Mä takaa, että jätkäs tulee zombi. Jos musta makkara kävelee vastaan ja räppää, mitä tapahtuu? Se on mennyt pilalle, se pitää heittää roskiin. Mut ei mulla täällä kyllä mitään huolia. Ottakaa oppi, jos mä ette taimaa se, älkää sammuko rantatuoliin. Siinä voi käydä noin elävä esimerkki. Sinulla on vastassa Krister Freestyle presidentti. Kelakkaa nyt tota jätkää, hei! Daggerdi on alkanut suomeksi räppää. Joten tässä joutuu nyt pistämään järjestykseen ja kertomaan ne pelko pois. Pelko perses, aika juosta niinku kista, jonka perseeseen laitaan tulista sinappia. Kyllä sä tiedät, sähän joudut juokseen joka päivä karkuun kaikkia. Sä pelkäät sossua, kelaa sun äitiä. Ihan vittu kaikkia mä pistän sun päiviltä. Enkä mä ees loppujen lopuksi edes yritä. Tää on rima, mitä sä et koskaan ylitä. Ylitä. Näettekö, että Kristeri on ihan liian hyvistä? Johtuuko se siitä, että on lätsä vaan kiristää? Johtuuko se siitä, että verit paha piriä? Johtuuko se siitä, että se on Kristeri? Näin tuolta aika huoneessa, kun spikulit jäät pisteeli. Joka vittu suone, mä servaan sun tuolel. Ei silloin väli, miten meitsi tuli Suomessa kuolleet. Mä omistan sun puolet ja pistän sut myyntiin. Niin vittu halja pajata 2 euroa pyyntiin. Ja meitsi heittää verseet. Toi tarvii se toma, et se pystyy elää tässä perheet. Ja mä servaan ihan vittu varmasti. Tuu vaan messiin, meitsi jää tapa. Jatka vaan, jatka vaan, jatka vaan, jatka vaan, jatka vaan. Kusi vähän sun riimisi, me ollaan Suomessa. Afrikassa ehkä voidaan omistaa ihmisiä. Mua omista mukaan, kuka? Kuka on vetänyt piriä? Ei vittu mikä jatka, oliks vähän lyhyt setti? Kun valmiit loppu, joten täs tulee semmonen setti, et sun kannattaa tottuu. Taitaa mennä otsanahka vähän rullalle ja ala huuli väpättää. Kun laval duuniks räpätää, mä teen kaiken se eteen. Et sä tuut nyt repe naurusta ja sekä siitä tuskasta, mitä sulle tapahtuu. Tää jätkä havahtuu, kun Krister Forston tuli ja näytti sille kunnon muuvit. Muista, jätkä, tää on mun duuni 10 vuotta joka päivä. Siinä vaiheessa ei tuu huutamaan mulle äijä, joka oli mitä oli. Ja nyt mä lopetan, koska oikeesti mä en ollut räppää sun enempää rottaa. 10 vuotta, siis että Suomi ei se voita tänäkään vuonna. Ei se saa midistä, ei se voita ikin. Ei sille voi midistä, että sä tykkää pirist. Sä kotanu aivot, nostale painoin. Ja mä sä oot ainoa, joka tulee tänne joka vuonna ja tuhlaa sun aikaa. Mä näen sen joka päivä, seisoo samassa paikassa. Ja mä pitäis lainaa vähän massiin ruokaa. Sä oot huora, mä sanon sulle suoraan, sä et voita tänä vuonkaan. Krister ja Mukki.